Toi on jo läpitte ja sitten tää toinen. Siinä olisi ohjausreijät. Sitten täytyy hakea isompi terä. En tiedä, onko tämä tarpeeksi terävä, mutta mä nyt laitoin siihen, kun tuo pultti on 8 milliä, niin mä laitan 6 millin terä. Saadaan lähteä siellä. Yleensä noin lähtee sitten jämät kierteiltä suoraan, mutta ei tarvitse täällä lähteä. Tässä on tietysti sinänsä väli, tai voi laittaa läpi pulti motori sitten vastapuolelle, kun siellä on tilaa, niin sinänsä mitään väliä. Ja sitten vielä isompi reikä. Joo, mä jatkan tässä. Joo, mutta 7 millin terällä vielä porasin, niin tuo lähti kyllä tuota sitten, mutta sitten näinkin voi käydä, kun se nappaa kovaa kiinni. Niin. No, onneksi terijä on. Saattaa olla, että tuokin lähtee tuosta. Joo, kyllähän niistä sitten tuli ihan toimivat kierteet vielä. Joo, nyt täytyy maalata tuo kilpi tuota vielä ja putsata tämä. Ja ruvetaan kasaamaan päin.